Harrastatko liikuntaa? Joo. Joo, kyllä. Joo, harrastan. Kyllä. Kyllä. Do you have any sports hobbies? Yeah, I play football. I like to play football. Why? I need to make exercise every week. Have to. Se tuntuu kivalta. Kiva nähdä kavereita, kun käy liikkumassa niiden kanssa. Koska siitä tulee hyvä olo? Omaksi ilokseni. Sitten tietenkin, että pysyisin hyvässä kunnossa ja jaksaisin. Koska jos keho ei voi hyvin, niin sitten on tosi huono olla mielessä, niin sit se on sellaista kehonhuoltoa. Terveydellisistä syistä. Mikä on lempiharrastus? Laulaminen. Kyllä se on yhdistetty lenkkeily ja kuntosalilla käynti. Ja tietysti talvella hiihtäminen, jos se on mahdollista. Tykkään kiipeillä ja joogata. Jääkiekko. Mikä on lempiharrastus? Kuntosalilla käynti.